Tervehdys kaikille, sunnuntai, helmikuu ja monessa päivä me ollaan ja kolmannessa kun me ollaan. Taitaa olla kolmas. Puhelinka ei suostu kerta. Joo, sovitaan, että se on kolmas päivä. Eilen, mitä me viimeksi tehtiinkään, me käytiin sieltä se yksi kääpiö muksu pelastamassa vai tonttu muksu. Pysytään nyt siitäkin, että nämä on tonttuja. Mä sanon niitä tonttuiksi nyt loppuun asti. Me käytiin se yksi muksu pelastamassa ja muutama sitten aikuinenkin hypiö siitä napahtiin matkan varrella. Kaksin kappaleen tuossa nyt vai kolmen kappaleen. Mutta, sehän ei vielä riitä, joten mennään vielä pikkasen enemmän taaksepäin kuin mitä eilen oli. Ja jos vielä siitä videosta mitään muistatte, niin pikkusen erinäköinen tämä kohta, mistä me viimeksi kuljettiin täällä näiden piikkien päälle tullut tämmöiset impeitteet. En tiedä, miksikä näitä nyt voi ikinä sanoa, mutta näitä kun nostelee, niin niiden alta sitten löytyy ainakin ne kaksi vai taitaa olla kaksi. Muistaakseni pitäisi löytyä. Jos en muista, että missä ne on, niin näillä tekniikalla, että tsekataan joka ikin. Tietysti nämä voisi jättää tän ihan siltä, että sen takia, että olisi vähän helpompi kuulokea, mutta ehkä me selvitään siitä. Näitä perhosiakin lentelee karkuun. Niitä me saadaan vielä myöhemminkin kerätty. Joten kyllä vähän tyhmästi, kun ei taita pystyä hyppään tuonne nyt millä. No. Ei se mitään, kyllä me sen vielä arkku saada. Olisikohan siellä niitä Charity Wingsia ollut lisää vai mitä kummaa. Kevään nopsasti täällä pyörähtämässä. No, ihan varma onko täällä mitään erityisen tärkeää itse asiassa tätä joo. Yksi tehtävä saadaan tästä näin, joka on pakollinen tehtävä. Tosin se on sen verran pitkässä kantimissa, että sitä questisarjaa me ei saada loppuun vietyä kuin sitten ihan loppupuolesta, mutta yritetäänkin tässä matkan varrella pitää mielessä, mitä on vielä tekemättä. Täältä me saatais sitten se ämpäri, mistä me eilen puhuttiin. Sille löytyy ainakin joku käyttötarkoitus. Tai ennen kuin sanon, mikä se on, niin tekisi meille saada tuo helmi tuosta. Tälle kun käydään puhumassa, niin tää ei päästä meitä valitettavasti eteenpäin vielä ennen kuin me ollaan kaikki ne tontut pelastettu. Ja se olisi ollut siellä yhdessä paikassa siellä. Missä me eilen pyörittiin nyt ensimmäisten tonttujen perässä, niin siellä olisi myös oikealla laidoilla ollut noita samoja henkilöitä sanomassa sitten, ettei oltaisi sinnekään päästy kulkemaan. Tämä puhuu sitten tuosta äsken nähdystä koirasta, joka oli tuolla ylhäällä. Me äsken onnistuttiin sinne kerran hyppäämään, osaanko mä toista kertaa onnistun. Koira pelastettu. Jos mä en muistanut näyttää ekassa videossa, niin kun nää on tän näköiset kasvit, tai mitä ihme kasvia enää onkaan, niin näitä kun kumauttaa ladatulla hyökkäyksellä, niin niitten sisältä aina kerran saa sitten jotain power-uppeja tai miksikä noita hedelmiä nyt sitten poika sanoa. Eli jos on oikein tiukka paikka, niin muistaa ainakin tsekata sitten. Mä voin vaan edelläkin kovasti se, kun meillä on niin paljon niitä näitä, justiinsa näitä perhosia poimimatta. En oo vieläkään malttanut katsoa mitä kaidia noihin, että montako niitä piti olla, mutta mulla on siihen myös ihan omat tavansa selvittäisi, joten älkää huolistuko. Muistaakseni yhdessä näistä oli vielä se viimeinen tonttu. Siellähän se kaikki pelastettu jo. Otan tuosta pieni. Oho. Näkynytkään ihan ruudun reunan asti. Poimitan tässä muutaman kerran eestakaisin kuljeta, niin koitan näitä perhosia vielä kerätä tosiaan mahdollisimman monta. Mutta kuljetaan takaisin kylän suuntaan.
käydään palauttamassa tämä koirakotionsa ja samaten sitten, aha, nää onkin tässä pavannut takaisin. Mites täällä on? Puinen pumerangi. Olisikohan se pikkasen parempi kuin tuo ensimmäinen ase, muistaakseni. Pääs karka. Tuo itse tähän aseeseen, mitä käytetään, niin se nyt sillä niin hirveä tähdellinen on, kun kaikki vihoset pystyy hoitamaan tuolla päällekin hyppäämällä, mutta siihen saadaan sitten yhdessä vaiheessa peliä about puolessa välissä semmonen mielenkiintoinen uudistus sen kanssa, että siitä tulee varsin käyttökelpoinen väline. Kaikki tontut siis pelastettu ja kovin iloisia ne näyttää oleva. Kaksi hyypiötä sinä ei suostu yhtään juhlimaan mun sankaritekoja, vaan kävelee vaan eestakaasi. Kiittämättömät moukat. Nämäkin täytyy kaikki yksi kerrallaan kuunnella. Mutta, tämä tärkeä quest siis jälleen kerran yksi lisää suoritettuja. Nyt päästään sitten taas pikkasen eteenpäin. Jos oikein muistan, niin nyt kun ollaan nämä pelastettu, niin pitäisi olla kylän vanhimmalla hiukan meillekin jo aikaa käydä kuuntelemassa, mitä asiaa mahtaisi olla. Mitä muuta tuossa sanoo muuta kuin tuot suosikkioppilas. Joo. Eli tässä siis tontuista vanhin ja viisain häneltä saadaan sitten vähän vinkkiä siitä, miten meidän pitäisi eteenpäin jatkaa tästä näin. Elikkä saatiin tästä peli ensimmäinen paha possupussi. Possupussi, sehän on hieno sana. Paha possupussi. Sano 5 kertaa nopeasti. No, mutta ensimmäinen semmonen saatiin häneltä näin. Ja nämä on myös erittäin olennaisia, että me päästään läpäisemään tää peli. Näihin pusseihin me sitten nuo 7 pomon vastusta kaapataan, kunhan me päästään niitä vastaan kamppailemaan, mutta siinä menee kyllä vielä pieni hetki ennen kuin me ensimmäinen tavataan kuitenkin. Jes, eli nyt on kutsuttu kaikki esteenä olleet tontut tieltä pois ja suuntana sitten Phoenix-vuoristot, jossa on näin suomenta. Toinen peli, missä tulee sana Phoenix vastaan, ehkä mun täytyy pelkästään pelata semmoisia pelejä, missä on Phoenix tavalla tai toisella mainittu. Eikä mun täytyy joku Final Fantasy pelata sitten seuraavaksi, siinä ainakin Phoenix Downeja ja mitenhän muuta sitä keksisi. Käydään täällä näin pienessä paikassa kurkkaamassa, mitä täällä on. Tää on yksi sivutehtävistä. Valot sammui jonnekin ja pitäisi saada uudestaan päällämme. Mutta ei tiedä, että kuka kumma henkilö täällä oikein mahtaa olla. Meillä ei valitettavasti kyllä ole mitään, millä me saataisiin tällä hetkellä valoja takaisin päälle. Jotenka me ei tänne nyt sitten vielä valitettavasti voi enempää asiaa hyväksi tehdä, mutta tulipahan nyt näytettyä kuitenkin. Palataan joskus myöhemmin tänne päin. Ennen kuin jatketaan vielä sinne Phoenixin vuoriston suuntaan, niin hoidetaan vielä pieni hetkinen, ootas, mietitäänpäs vähän taaksepäin. Otetaan yksi sivutehtävä vielä. Onko se koira meillä muuten selässä vielä? Taitaa muuten olla. Valitan, että tulee latausruudut 2 kertaa, mutta käyn sen mielellään palauttamassa ennen kuin unohan kokonaan.
käydä yksi pieni sivutehtävä vielä hoitamassa ja jatketaan sitten eteenpäin. Taas mä panen väärää nappulaa. Baron. Baroni tuli nyt siis Kooran nimeksi. Tästä alkaa yksi peli pisimmistä kuestisarjoista. Pitäis tämä Kooran pentu saada oikein voimiinsa ja saadaan siitä erittäin tärkeä liittolainen sitten pelin lopussa, mutta siihen on aika monta rastia vielä ennen kuin siihen asti päästä. Eli, mennään tänne nyt vielä. Mikähän tämänkin paikan nimi nyt mahtoi olla taas. Oikein tuo muistipeli tän näitten kanssa, mutta täältä näin hoidetaan semmonen homma nyt, että otetaan se ämpäri käyttöön, mikä me poimittiin tuossa hetki sitten. Otetaan se selkään ja täältä muistetaan nämä vesipisarat, ne yritetään kaapata ne mukaansa. Muistaakseni kolme taitaa mennä tosiaan tuohon ämpäriin, sen verran isoja pisaroita kyseessä kuitenkin. Mä vaan muistaisin mihin kohtaan ne putoaakaan, pitääkö mä mennä vähän eteenpäin. Saanko mä kohta ensimmäistäkään kiinni? Siellä putos taas. Me jäädään tähän oottelemaan, niin tuleekohan sieltä? Tulee. Yes. Yksi kolmasosa siitä. Sitten tästä se toinen. Mä en muista, olisinko mä voinut tuossa yhdessä ja samassa paikkaa olla koko ajan. Herranjestas, putoskin ihme kohtaan. Aha. Rupee kone hyytymään. Pitäisikö ihan itekin ruveta vähän vanhoja nauhoituksia poistamaan. Herra jestas. Melkein kiroilin, mutta se on oikein jestas. Tein tästä näkyy vähän turhan hankala itse. Kokeillaan vielä se äskeinen kohta, että voinko mä tähän jäädä oottaa. Tuolla menee näköjään pisaroita. Otetaan siitä se kolmas. Mä luppas vaikka tänne päin. Ohi. Se kippu tos ohi. Rest, noniin. Nyt kolmella isolla pisaralla täytetty ämpäri. Se mitä mä meinasin niillä tehdä, kun mä vaan onnistuisin jotenkuten etenemään tästäkin välikosta eteenpäin, niin siellä mettässä oli se pieni nuotio niillä possuilla käyvää ilkeänä ihmisenä sammuttamassa se äkkiä pois. Eikö ne possut tiedä, että nää on metsäpalon riski erittäin suuri? Ehkä ne ei oo ajatellut asiaa tältä kannalta. Tuossakin olisi tuo yksi arkku, mutta me ei sitä vielä ihan hetkeen saada auki. Ehkä 3-4 video varmaan menee, riippuu ihan mikä tää mun tahti tän pelailun kanssa on. Mä mielellään semmosella suht rauhallisella tahdilla etenisi omassa järjestyksessä. Sammutetaan nuotio siitä. Baked jäämä. Oho. Siinä meni perhonen pilaamaan meidän loistava hyppy. Ottaisin ihan mielelläni yhden health-itemin jostain. Mutta kun me nyt tässä taas ollaan, niin mä mielelläni. Mitähän tää nyt oikein töksittää. Siellä on nyt ainoa, mikä vähän saattaa häiritä, niin siellä kyllä kieltämättä tuo yksi peli on asentumassa. Siellä olisi tänään tarkoitus. Oho! Pääsin jopa hengestä. Niin, siellä on tuota Path of Exile asentumassa. Ajattelin sitä tänään myöhemmin illasta kokeilla. Nopsaan tarkasti, että oli kaikki itemit tallessa. Olipahan nyt näytetty ja sitten tuokin ruutu, mitä tapahtuu, jos pääsee heltit putoamaan nolla.
kovin hitaasti, että tää tuntuu nyt etenevä. Ehkä mun pitäis vähän tahtia kiristää. Pistetään tähän videolle sitten pikkasen enemmän. No, tämä on nyt se tyyli, mitenkä me tämä tullaan vetäsemään läpi. Minkähän takia mä oon taas tänne kylään tulossa. Mä en kyllä tänne pitänyt muistaakseni mitään palauttaa. Ei kai. Joo. Taisi olla suotta käyty siellä, jotenka mennään eteenpäin. Mä näytän yhden paikan tuosta matkalla eteenpäin nopsaa ja sitten seuraavan paikan, mihinkä pitäisi edetä. Mä käyn sieltä yhden tehtävän tekemisen, pakollisen tehtävän, niin pistetään sitten siihen video vaikka poikki. Se mitä ensin halusin näyttää, niin se löytyy. Täältä näin tässä olisi ollut se yksi tonttu vartioimassa silloin, ennen kuin me ne eksyneet palautettiin, niin me ei oltais tänne päästy, mutta että kun mun tekisi niin mieli joka ikiselle vastaantulijalle puhua. Täällä tosiaan on tämmöinen paikka, mistä voi käydä lisäärit poimimassa ja pari arkkuakin täällä on, mutta tänne suuntaan meistä täytyisi myöhemmin tulla. Lähinnä sen takia, että mä otin tämän tehtävän tästä, jota mä en kyllä tai muista alkuunkaan mitenkä pitää tehdä, mutta mä lähinnä noin Charity Wingsit halusin käydä täältä poimimassa. Täällä on myös yksi köysi ylöspäin, josta löytyy mielenkiintoinen häkki. Täällä muutama tuttu objekti, muun muassa lehtiperhonen. Pitäisi tänne sitten tuoda ja sitten myös toinen tuttu henkilö. Tämähän oli tää meidän piiliskelvä henkilö, joka lähti välittömästi meitä karkuun, mutta löydettiin sen taas yhden kerran. Vielä muutaman kerran myöhemminkin. Kun nyt tänne tultiin, niin vapautetaanpas nää 10 perhosta tänne. Ne ei kyllä muistaakseni vielä tarpeeksi riitä, eli me pitäis niitä pikkasen lisää vielä poimia, mutta sovitaan, että mä vaikka hoidan se off-kamerana sitten jossakin välissä, niin ei tarvitse katsoa sitä enää. Mä en muuten nyt tähän hätään ainakaan ihan heti vielä tänne päin takaisin tulossa. Mutta kuten luvattiin, mennään tänne päin nyt vielä pikkasen eteenpäin. Siinä on yksi arkku, jota ei saada auki. Katsotaanpas, onko tässä köyden varrella oli jotakin. En osannut edes osua siihen. Onko siinä mitään käytännöllistä? Kaksi lisääriä. Kelpaahan nekin. Niin paljon tuu käyttöä kuitenkaan olemaan. Päätän vielä tänne oikeaan laitaan. Tsekkasin, tuliko tuon päällä mitään, mutta ei näyttänyt olevan. Taitaa se meidän vartiaikamäärä täyttöä, mutta tehdään nyt se mitä luvattiinkin vielä. Seuraavaksi ehkä inhokkimesta syystä tai toisesta löytyy tämmönen ihmeellinen omituinen sienimetsä ja ihmeellisiä lonkero-olentoja tuolla taustalla. Käyn tuosta arkusta nappaamassa. Siinä oli muistaakseni Charity Linksejä taas. Olihan ne. Mutta ei mennä sinne vielä sen enempää eteenpäin. Tämän paikan kimmikki on nyt sitten siinä, että täällä, no täällä olisi kyllä jonkin verran arkkuakin, mutta emme niihin kosketa. Se mitä täällä sitten löytyy, niin täällä on erilaisia sieniä, joista toiset saavat nauramaan ja toiset sitten itkemään. Ja se minkä takia mä poimin tommosen, niin se johtuu siitä, että tää muistaakseni haluaa, ennen kuin se päästään meidät sinne vuoreen, niin pitäisi näyttää hauskaa ilmettä ensi. Vielä otetaan Tompin Pepsodent hymyä tähän väliin. Näin, ja sitten se vielä muistaakseni pyytää meiltä, että pitäisi vielä se surullinen ilme näyttää. Näytetään sekin nyt sitten tästä vielä. Tuo on muista kumman pärinä. Siinä oli kumman pärinä. Niitä yleensä ihan hirveästi vitte poimia, koska nää vähän ärsyttävästi keskeyttää tällä juoksun puolitiehen. Pyrin aina pääsemään eroon noista efekteistä. Yes.
Näin ollen. Siellä oikealla nyt sitten olisi vapaa reitti sinne vuoristoon. Sen verran mä vielä haluan pakittaa taaksepäin, että mä käyn poimassa vielä kolmannen värisen. Ei kukaan vaan sienen täältä jostakin. Hyppäänköhän mä rotkoon kohta, kun ei mennä oikein eteensä nähdä. Täällä pitäisi olla semmonen harmaan värinen tuossa. Tuo kukka, mä haluan tämä ottaa. Pääsen tosta itkuefektistä pois. Mä tekisin kyllä tolla noilla apiliteilla tulee molemmilla sekä itkulla että naurulla. Vielä jotain täällä tulee myöhemmin semmosia ovia, mihinkä pitää sitten joko itke tai nauraa niitten ees, että pääsee läpi, mutta tullaan sitten takaisinpäin mieluummin. Mä menen mieluummin ilman mitään tämmösiä efektiä. Siinä meinaa pasmat mennä sekaisin, kun aina parin sekunnin välein tompi purskahtaa itku. Tännepäin meidän siis pitäisi seuraavaksi mennä. Phoenix Mountain. Sangen hankala kulkunen reitti, sillä täällä on bossut mennyt kiroamaan tän semmoseksi, että täällä on hirmunen tuuli nyt koko ajan päällä. En nyt tän sulle uudestaan puhu. Näytä tässä se vielä nopsaa, elikkä tämmönen tuuli, mikä niinku oikein puhaltaa poispäin. Tulee hyvin lisää pituutta näille eteenpäin suuntautuville hypyille. Siinä siis muutamia avainsanoja, Phoenix ja viidakko. Phoenixin me toivottavasti ensi videossa tullaan näkee ja viidakko sitten sitä hetkinen, ei välttämättä kyllä sitä seuraavassa vielä. Ehkä sitä seuraavassa. No, kuitenkin löysimme tässä jaksossa tiemme Stormy Mountainille. Nyt kun se on Stormy, äsken se oli Phoenix. Sanotaan nyt kumpi tahansa se onkaan, mutta pistetään kolmas osa tässä kohtaa pakettiin. Ei ihan mahdottoman pitkiksi pääse nuo videot venymään. Taas mä sanon mun tutut sloganit, että hyvä, eiköhän tämä tässä tältä erää. Palaillaan jälleen toivottavasti huomenna, katsotaan mitenkä ensi viikko menee muiden kiireitten lomassa, mutta eiköhän me yritetä jatkaa. Siihen asti kuitenkin näkemisen.